name is Tiina. I'm from Finland. Say when. When? Hello. Not yet. Are you ready yet? Any minute now, Tiina. Are we there yet? About now. Hello, my name is Tiina. I'm from Finland. And I want to tell something to my mom and dad in Finnish. Hei hei äiti ja isi, täällä ollaan ja terveenä ollaan ja hyvin menee ja oikein on mukavaa ja kivaa. Right, next one! Sanotte ihan mitä mieleen tulee, kohdatte kivaa. I'm Sanna and I am from Finland. Terveisi äipälle ja iskälle ja mummalle ja papalle ja sit hänelle ja sinne koko porukalle. My name is Sini, I'm from Finland. And joo, terveisiä kanssa sinne kotiin päin ja Tuulille ja Brylle ja Jaakolle paljon terveisiä. Täällä on hyvä keli. I'm Ville, I'm from Finland. Terveisiä sinne Leivonmäelle, äitille, iskelle ja Topille ja mummolle ja Aleksi. I'm Tiina and I come from Finland. Ja äiskälle ja iskälle ja Leenalle terveisiä ja rapsuttakaa kikkiä mun puolesta. No niin. I'm Elina and I come from Finland. Terkkuja kotiin ja äidille, isille, Elisalle ja Erikalle Arkolle. Hello, my name is Ville. I'm from Finland. Terveisiä kotiin, sukulaisille ja toivottavasti takatalvessa on mukava. Hello, my name is Sara. Well, terkkuja kotiin. Hello, my name is Saula. Terveisiä perheelle ja varsinkin mun kummitytölle Aadalle. Hello, I'm Ida and I'm from Finland too. And terveisiä kotiin äitille. Iskelle, Roopelle, Topolle, Elsalle ja mummille. Hi, I'm Juho. Terkkuja äitille ja sitten kaikille muille tunnista. Hello, my name is Nico. I'm from Finland. Terkkuja kaikille sinne kotisuomeen ja nauttikaa kylmästä vielä kun kerkii. Hey, Gus. Yeah. I'm Gus and I'm not from Finland. I'm Gus and I'm from Scotland. And if I want to say hello to my mum, I need to use a medium. Honest.